paikkahan tätä varistoneetyn frisbeegolf-rataa ja tämä on kilpatason rata. Tämä on valmistunut vuonna 2018 kesällä. Ratahan suunniteltu lajiharrastajien ja Vantaan kaupungin kanssa yhteistyössä. Frisbeegolf sopii kaikille, ketkä vaan pystyy luonnossa liikkuu ja heittämään. Et ihan vauvasta vaariin. Laji on helppo aloittaa, että sä et tarvitse kuin yhden kiekon ja sitten sä voit lähteä siitä vaan heittämään. Erittäin matala kynnys aloittaa. Suomihan frisbeegolf ihan kärkimaita, että meillä on yli 700 rataa täällä ja niitä tulee jatkuvaa syötön lisää. Ja harrastajia on arviolta 150 000 ja koko ajan vaan kasvaa harrastajamäärä.